Olipas pitkä matka. Netkö tule jo autosta ulos? Mähän tulin jo. Noni, hyvä, mennään. Kerttuu. Tytöt, hei, kävelkää hetki vaan ihan rauhassa. Mulla on Mirjalle vähän asiaa. Okei. Mirja, mä oon opettanut sulle, että tallilla ei juosta eikä huudeta. Joo, sori, mutta poliisit on tulossa tänne. Niin että mitä? Niin, poliisit on tulossa tänne jututtaa sua, niillä on jotain asiaa sulle. Okei, no sit meidän pitää keskeyttää tää tunti. Joo, mutta oli mulla muutakin asiaa, että monentako mulla on huomenna se aamutalli. Sulla on huomenna aamutalli heti 6 jälkeen. Että kato, hepat pääsee heti raittiiseen ilmaan. Joo, mutta ei kai mun tarvi aurata tuota kenttää, kun minä en osaa sitä traktoria käyttää. Joo, ei, Jaakko hoitaa sen. Tai siis eihän sieltä tuu kukaan muu kuin Martti ja ehkä Juhakin. Joo. Tytöt, ottakaa sitten vähän ravia. Ja sitten kun otatte laukkaa, niin ottakaa sen jälkeen heti vaan loppukäynnit ja ravit, niin kun jotkut poliisit tulee jututtaa tallilaisia ja minua eteenkin. Mitä? Poliisit? Joo, näin se nyt on. No niin, hoitakaa sitten heppaat pois, niin mä menen juttelemaan ton poliisin kanssa. Päivää, Martti. Mennäänpäs tuonne mun autoon. Tänne vaan. Tulin siis vain varoittamaan, että nyt tuolla kaupungilla on liikkunut niitä kidnappaajia, jotka kidnappaa enimmäkseen lapsia. Että sitten täältä tallilta ei noita lapsia sitten hirveästi katoile. Että olkaa varuillaan. Okei, me olemme varuillamme. Joo, ja kato, kun mä luin niistä jo tuossa aamulla uutisissa, mutta en tiennyt, että saan ihan itse haastattelun tuolta poliisilta. Että luulin jo, että täällä on tapahtunut joku rikos täällä meidän tallilla, että oltiin jo tuossa aika peloissaan. Että joo, hyvä, kun ei ole mitään vakavempaa. Minun mielestä sinun pitäisi ottaa tämä todella tosissaan, koska tämä on todella vakava juttu. Joo, anteeksi, en tajunnut. Mutta oliko sinulla jotain muuta asiaa? Minun pitäisi saada tehdä täällä pieniä näytteitä siihen tutkimukseen, että kuka se voisi olla se kidnappari, koska se on luultavasti liikkunut nyt täällä tallin alueella, koska niin kun täältä on varastettu se 1 koira ja 1 kissa, niin kohta niitä lapsiakin varastaa, niin saisinko luvan tehdä sormenjälkinäytteitä tuonne teidän talleihinne? Joo, totta kai. Menkää vain heti sisälle. Joo, ei tässä muuta. No hyvä. Minä käyn ensin katsomassa nuo sormenjäljet tuolta ponitallista. Äiti, hei, tutko tänne? No mitä? Miksi toi poliisi oli täällä? En nyt saisi kertoa, mutta kerron myöhemmin, kun ollaan kotona, kun Siirikin on tuossa. Okei. Eli siis milloin meillä oli se ruoka kotona? 3, joten nähdään siellä. Moikka. Okei, äiti, eli sä hoidat päätallin ja mä ponitallin. Selvä. Asia ymmärretty. Okei, heippa hepat. Päästä irti! Äiti, apua!